Teriyaki, lovely, a good car, Karenni and integration social media net to select biro Karenni lumyo re ye yo ya delete sa a nya yi shi ye the ga ga to khu do a chang ya re ko a tu kwa le la cha ya di video ye adika pye mat ka ro di Scandinavia European nai ngan ma ကြည့်ပြန်လာတဲ့ Karenni အနာဂတ်မျိုးဆက်သစ်ကလေးသူငယ်တွေအတွက်ပြီးတော့သူတို့နဲ့လူမှုရေးအရကိုလူပေါင်းသင်းဆက်ဆံရတဲ့ Scandinavia နိုင်ငံသူနိုင်ငံသား European နိုင်ငံသူနိုင်ငံသားတွေအတွက်ရည်ရွယ်ချက်ဖြစ်တယ်။ကျမတို့ Karenni ပြည်ထောင်စုဖွားမျိုးနွယ်စုတွေအားလုံးအနေနဲ့ကတော့ဒါတွေကတော့ရိုးရိုးလေးပါပဲလွယ်ကူရိုးရှင်းတဲ့ Nyt me tehdään taas yksi karenilainen ruoka. Tässä on keitetty peruna. Tämä on kotimainen peruna. Tavallinen peruna, halpa. Ensi pitää keittää peruna vedessä muutama minuuttia. Kun vesi kiehuu ja peruna pehmeytyy hyvin, silloin laita vähän suola vete. Sen jälkeen ota pois, kaata pois vesi. Nyt pitää kuorita pois vähän. Siellä Karenni alueella me kasvataan eri perunalajia. Me kautaa peruna niinku vihanneksena, ei pääruokana. Nyt mä murskata peruna. Suomen kieli on todella vaikea kieli. Joka tapauksessa oppia, yritän puhua suomea. Nyt tulee tällainen peruna. Nyt laita. Vähän suola. Sen jälkeen tommonen. Vähän inkivääriä. Sippuli, punasippuli, valkosippuli. Karenni ruoka kulttuurissa kauteta paljon chiliä, punasippuli, valkosippuli ja inkivääriä. Se on pää. Mitä sanon? Ruoka. Nyt laitetaan vähän korianteria ja massala. Mä oon tottunut laitamaan suoraan. Ei tarvitse mitään. Meillä ei ole mitään. Ei ole desiliitä, ei ole mitä mitata. Mietiä kaksi vai tilanteen mukana. Yksi asia, meidän karenilaisen. Meillä ei ole ruokareseptiä. Can I? Tällä kerralla me kautta. Tää valkoinen sesame öljyä. Ei tarvitse laittaa paljon. Laitaa vain yksi teelusikallinen tässä. Se peruna mursi. Tää
tää on niinkun henkilö, joka ei syö lihaa. Niinkun vegani, joka ei syö lihaa. Vai pelkään vegania, silloin voi kautta näin. Nyt tällainen iso paprika. Todella hyvä. Kun tämä iso paprika, ota pois sisään. Ja tulee niin hieno reikas, näin. Sitä me laitetaan tässä taltaan ja laitetaan. Nyt valmis. Näin, paprika. Nyt pitää laittaa uuneen. Laitaa uunessa muutama minuuttia, kun tämä paprika tulee kypsä. Näin. Mä laitan 150 ja taas nopeampi saada. Kunaga no alu nadi te laite ha sente yari no nyt ma ota pois unesta tämä paprika ja ne peruna ja mausteita, se on valmis nyt tarjota kaikille tää, joka ei syö liha, vegaaniläinen tai mitä sanotaan. Tällainen on Karenni ruoka, kulttuurista yksi ruoka. Kiitos paljon ja tervetuloa taas uudelle Karenni ja Integration Social Media YouTube. Terja pesi lovely, te widetri lovely.